Onpa vaikea aloittaa. Miten vlogi aloitetaan? Sä oot paljon parempi vlogeis kuin mä. Mä voin tehdä sulle jalkustiin. Ai, sinä? Niin. Tai sä tuut mun kaa tähän? Mä voin tehdä. Moi. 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 Tänään on mun päivä. Pitää vlogia. Pitää mun päivä. Oh, miten mä en vetä? Anna mennä, sun pitää vetää ihan semmonen. Tervetuloa. Seuraa mun päivää ja meidän kuvailuja täällä Karibialla. Kohta no enemmän poveri siihen. Enemmän poveri. Miten? Uusi yritys. Tervetuloa kaikki seuraa mun päivää ja meidän kuvailuja täällä Karibialla. Kohta me lähdetään rannalle, missä me ollaan oltu pari kertaa jo. Kohta me mennään. Tällaista on. Me muhitaan täällä. Niinku. Meidän piti lähteä tänään 6:00. Nyt lähdetään vasemmanpuoleinen liikenne. Se on haastava. Tää on helppoa kuin makka. Siis toi on niin, niin oikeesti. Miten me päästään? Miten me päästään sinne? Koska me halutaan sinne. Niin. Tässä, se mitä me voitais tehdä aamulla. Tossa kuvalla aamulla. Silleen tulla niin aikaisin, että ei oo. Sano vielä uudestaan mitä me tehdään nyt. Eli nyt me mennään kuvaamaan tuohon alas. Siellä on semmonen hylätty ranta. Ja huomenna aamulla tullaan tänne kattoon auringon nousu. Kuvaan yksi treenivideo tuohon auringon nousuun. Nyt täällä on aika paljon turisteja. Kokeillaan. Water and yours and mine. Fight for survival. I'm chasing tails, I'm surrounded. Can't stop for a second to breathe. My thoughts are flowing like water. No niin, nyt me ollaan koko päivä tehty hommia ja nyt me mennään uimaan vähän iltauinnille ja sit me jatketaan vielä töitä. Täällä me ollaan beachillä. Iltauinti. Iltauinnille.